Kukkuluuruu. Me. Kato, perhana. What? Joo. Niin katoppa sun questit, että onko sulla jotakin, mikä ei oo tuolla... mikä? Lakeside Country. Se lukee suluissa siinä, kun painat questia, niin siinä on tota, quest summary alapuolella. On. Kaikki on siellä, paitsi tuo Char at the Gate, mikä on Oskalonsi. The Char at the Gate ja sit on Aidanin tehtävä, tää Unnatural Crouch. Se on varmaan tuottaa sun joku... Wizard Follis. Sulla on vielä täällä joku. Okei, käydään se tekemässä. Joo. Hetki pieni. Pesusieni. Jeps. Mene valossa, se teleporttaa mut. Mä pelasin tänään sitä GV2-stakin pitkään aika. Kehtaatkin etuajassa. Eihän me ollaan edes päästy ekaan loppuun asti. Tai niin, mulla on näitä uusia nyt skillejä. Nyt täytyy kyllä... Häh? Unohi, että mulla on näitä skillejä. Mun täytyy toi... Mistä pääsee setuppi? Tuo menu. Täytyy laittaa ääni vähän pienemmän. Okei. Noni. Lead the way. Harmi, ettei tässä ole semmoista, että mä en näkisi, missä sun objektive on. Joo. Helvetti, täytyy vieläkin laittaa hiljaisemmin. Mä laitan nyt vähän radikaalimmin tota. Noin. I shall go ahead and slay our foes, elikkä umpikuja. Ei jumma. Ei, tästä mennä ylöspäin näköjään. Mä taas teleporttailen täällä ympäriinsä. Sinä vai? Joo. Mulla sä näytät juoksevan ihan nätisti. Joo, kyllä se nyt, mutta äsken taas teleporttas silleen. Näyttää toi latensy olevan vähän oranssin. No siis... 300 pingiä. Minkähän takia. Ai ei joo. Mitä toi on? Mä tein tuon. No. Whatever. Osaatko sanoa, missä päin se sun merkki on? Se on... Siis tuolla... Oikeanpuolimmaisen joen... toispuolella. Mut se on niinku vielä. Oikeastaan sautis. Oikeastaan aika sautis tätä karttaa, just tätä valkoista aluetta. Mut joen oikealla puolella kumminkin tää niinku viheriöalueen rajalla. Mihin sä menit? Toivottavasti sinne pääsee tätä kautta sitten. Tää on vähän mitä. Mä tota noin niin... Engineerin tein sinne toisella puolella. Vituttais muakin. Kui? En mä tiedä, kunhan sanon vaan. Se on, mä ajattelin vaan, että... Kun sitä ahmoa ei oo tässä ollu vielä, niin... Harmi, ettei mulla oo karossibovia. Oho. Oh, my God.
crossbowia, että vois vetää ne tänne minun luo. No tuli vähän pelattu CS. Joo, mä huomasin. Joo, mä oon pelannut ilta 8 asti. Eli 10-11 tunti. Elikkä no life. Joo. Vittu kun tää hyppii ympäriin. Voitatko mulle jonkun longbowi? Joo. Joku ihan semmonen perus vaan. No niin, kato, että mä pystyn tuota... Niin sä pystyisit vieraamaan semmos. Ei vaan siis tuota... Mä voin kato ampua ja vetää ne tuota... Pullimaan. Semmosen useamman ryhmän tuo. Mä pystyn käyttämään tuota Firestormia, niin... Niin, sillä pystyn vetämään niitä. Mä oletan, että se on jossain täällä suunnassa sun questi. Juu, suurin piirtein. Mun nyt pitäis sit jossain vaiheessa alkaa tonne Eastiin kääntymään. Oho, peli alt täppäs omia. Eli... Täältä varmaan. Odota, tuu... Vittikö tää peli alt täppäilee? Joo. Tuo tänne minun luo. No, mulla on täällä tuo oma... Tuo tähänne. Toi petti jää niinku tappelee niitten kanssa. Se ei nyt oikein onnistu. No perhana. Kun mä pystyn tuota... Mä nopeesti vedin ton aleesne. Joo. Mä sen takia, kun mä pystyn käyttämään tuo Firestormia AOE-spelli, niin se tekee kaikkein damagea. Meteoriittistormikin jossain vaiheessa, tai meteoriitti... No, mutta mä en tuu käyttämään näitä sitten kun mä saan ne oikeat skillit. Warrior-skillejä siis. Niin. Tästä juoksupukittaa meikällä. Millä asetuksella tuo sun petto? Onko se aggressiivinen? Ei defensive. No sun pitää... Otapa hetkisen hyökkäyksen kanssa, että anna mä pulli. Oi vitsi. Hei, nyt saahan kunnon tuota... Eikö hetkinen? Niin haluatko se, että se on niinku aggressiivinen vai? Ei. Just päinvastoin, että mä haluan, että... No niin, nyt... Oi vittu! Ei tarvi mitään. Päälle vaan. Tätä mä niinku halusin, että kaikki tulis tuota tämmönen yhteen kassaan vain. Mä sain jonkun questi tehtävän tai toi itemin, mutta en minä tiedä. Se paikka vaihtus. Okay. Mä sain. Eli nyt se on niinku syvemmällä tonne jonnekin. Elikkä meidän pitää varmaan tappaa näitä siidejä. Joo. Tarttis varmaan katsoa se tehtäväkin. Oi saatan. Pitääkö sun kerätä näitä tietty määrä? Voi olla. Ka-
Kahto taas. Täs ilmoitetaan vaan, että ottaa yhden alueruutin ja take the alueruut back to Aiden. No, ei niinku... Aiden missä sitten? Avaapa Aiden. Kartta. Aideni on niinku... Mihin saa pingi? Ja, mutta siis onko se tuota... Onko se... Niinku, se on onko... tuo teleportin alapuolella ihan tässä vihreällä alueella, mihin ollaan menossa. Teleportti? Niin, se on tuossa Regent Valleyn sisäänmenolla. Vai? Se on niinku... Vittu, mä en osaa selittää. Tuolla suunnassa. Joo, kyllä. Okei, mennään vaan sinne. Juostaan läpi. Tai tänne itse asiassa, mutta... Tänne päin. Tänne. Pääseekö siitä läpi? Mä en tiedä pääseekö, mutta jos pääsee, niin mennään vaan. Hei, siinä on hidden stash. Pääsee. Bye! Bye. Mä vaan juoksen läpi. Joo. No. Olisiko täällä kenelläkään questiä? Ei näytä oleva. Hei, pysä... Nyt on... Eikö ne just juoksi jonnekin muualla? Ei mitään. Ajattelin, että niitä oli semmonen kasa, että olisi voinut käyttää se... Firestormi, mutta ei. Onko sulla niinku... Kaikkina päivinä viikossa voi olla töitä vai onko, että viikonloput on vapaata esimerkiksi? Mulla on aina 2 viikkovapaat vapaana. Mut ne on vaihtelevia. Ne voi olla keskellä viikkoa tai viikonloppuun tai... Kyllä mulla niinku työvuorolista on, että... Periaatteessa sen pohjalta voi... Sopii. Hetki, mä en varmaan noita aloeruutteja tarvi. Eikö mä sitä mietin, että... Aidanin kanssa juttelin jo. Okei. Okay. Mitäs sulla on muut questit? Leikki ja... Askalon City. Mennään tonne Ashfordabeihin, se on varmaan kaikista lähempänä. Joo. Ja siellä tehdään taas uusi partia. Onko täällä merchantti? Oh. Vittu kun näitä ei voi perhana myyä. Roski saatana. Salvage kitti, anna mulle yksi. Anna mulle salvagesi sun. Joo, voidaan mennä. Oliko se tänne? Oli. Joo. Ja sitten me lähdetään tonne Nordin puolelle. Kato Hidden Stash taas. Joo. Who
ja 5 ilmaista kultaa. Ei puhuttanut stässistä mulle mitään. Ja sen takia pysähyn näitä tappaa, että ne saattais puottaa se kaulakoru. Joo. Mutta mä veikkaan, että se on shamanit, jotka vaan puottaa se. Longspear-kittiä. Toivottavasti me jostain saadaan lisää laukkuja. Tää inventaari. Niin, se olis tuota hyvä. Ei oo joka paikas niinku merchanttia. Tai ettei tarvis joka questin välissä mennä tuota. Tässä siltä sait. Vittu kun mä... Täällä on skillejä mulle. Se oli niinku tuota... Warriori. Warriori-tyyppi. Joo, mulla on attribuutiopisteitä. Swordmanship. Ei oo tarpeeksi pisteitä. No, säästän tää sitten. Enchantment spell. Aha. Mut se on melkein parempi kuin toi. Tää on hyvä. Okei, meillä on tuo Opposing Kingi tehty. Mitä tää nyt rupes tuohon? Ashford Abbey, se on taas jotakin. Mutta meillä on vielä se Tom's Clawki täällä ja tuo... Gnainvasioni. Ehkä mun pitäis auttaakin sua tässä. No, ihan joo. Täällä oli jotain asiaa, mutta tää juoksee täällä. No niin, nyt mä alan tekemään damagea näillä mun warrior-jutuilla. Okei. Okay. Onko sulla vielä niittäkään jotakin? Anteeksi. Ei ilmeisesti. Ei. Aa, 5 kultaa. Mine. Jees, tulkaa kaikki tää. No ei sitten. Voi vittu mitä jätkiä. Congrats. Oleks sä noit laittanu jo? Mitä? Attribuutioita ku? Niin. Joo. No, oon laittanu.
Mä en oo. Kannattaa laittaa ne tota... Ne vois vaihtaa niitä lennossa. Kyllä tässä on joku Niklase. Niin. Si... Näiltä niitä tulee. Mitäs mulla olikaan? Ne oli ne Enchanted Lodestoneet ja ne necklaset, miltä ne yhdet halus. Starter Swordi, what? Ei kiitos, roski. Mitä noita starteritemeitä? Hetki pieni pesusieni. Mä mietin, että mitäköhän meidän piti tässä. Nyt meidän pitäis palata tonne alkuun, mutta käydään se tuota... Thompson... ei mitään. Mennään takaisin. Mä veikkaan, että tuonne saattaa olla... toinen questi tulossa, mihin meidän pitää viedä tuo Clark. Ehkä. Joo. Uli. Mä voisin kokeilla tohon, että paljon tää tekee elämää nyt. Siis se vaikuttaa skilleihin enimmäkseen. Longswordi. Vää vitut. Paska. No mä tiiä, saattaa se joku bow sanoppa nyt. Eikö mä laitan tänne marksmanshipiin, joka pitäis korottaa damagea. Joo, se saattaa sun auto-attackia, mutta yleensä ne attribuutit... mahdollistaa niin... critical hittiinkin tietty. Joo. Mutta yleensä ne attribuutit vaikuttaa, niinku se näkyy aina niissä skilleissä, että tuota, mikä attribuutti ne on. Että mulla on tuo healing signet, niin se on taktiksi, että jos mä siihen pistän, niin se hilaa enemmän. Niin juu. No, mähän käytänkin tota... Oliko sulla tällä overshottia? Ei. Okei. Ja. Eikö tää haluais taas niinku treenata mua, et mä haluan joku... Haluanko olla taas munkki? Mä teleporttaan tonne S4-appeihin, säästyy aikaa. Joo. Kun meidän pitää mennä käymään siellä yhdessä kylässä. Ja. Ootas, mä tein yhden jutun. Mä vaihan skillei. Vaihe. Mä vois tehdä itekin. Mutta kun merchantti kutsuu. Seki, mun tarttis kans tulla varmaan. Se on vaan, että näitä ei kehtää myyä, kun ei tiedä, että mikä, että ennen kuin on saanut ne tuota kamppajat silleen, että joo. Swarmi. Toi on 15, toi on 10. Toi on... Ykkönen OK, kymppi, vitonen, kymppi. Mä oikeastaan otan nuo kokonaan pois. No toi interruptin vois ottaa. Firebandikista pois ja näin kesti. Raha. Jeps, meitsi on valmis. Mites sulla? Melkein. Mene nyt pois siitä. Mene itemi pois. Okay. Siellä destroy noin. Hieno. Noni, valmis. Täällä ei tai olla pankkia missä, mihin vois laittaa näitä satanan materiaaleja. Hei, täällä olisi joku collector. Jeps. Jakobsi, mitä sä haluut, vai ollaanko me sun kanssa jo treidattu? Jaakoppi.
Ei. Eikö mikä? Baked husks. Baked husks. No, enpä mä tarvi, mulla on jo. Kyrytään gauntletsit. Ei, no joo, eli... Siis saiks sä sit hanskat vai? Mä oon jo joltain muulta hakenu ne hanskat. No, anyway, mä oon joltain toiselta käynyt hakemassa ne hanskat. I think. Juu, silt lumikaverilta. Ai, sillä oli. Joo, niin sillä oli hanskat, tällä oli kengä. Mulla on molemmilla hanskat. Sä yhden skill pointin. Jee, mä en vaan sitä voi käyttää. No niin, nyt meillä on Char at the Gate ja Little Tom's Clock. Mut hei, mä täällä on se... Ai niin, mutta kun mulla on vaan... Montako necklacea sulla on? Mulla on vaan ainoastaan yksi. No okei. Okay. Sitten, koska se collectori olisi tuolla sillan toisella puolella. Joo, ei kannata. Teleportataan Askalon, niin... Käydään katsomassa, mitä sieltä löytyy ennen kuin lähdetään Rurikin perään. Tuolla ei oo questia. Kick. Joo. Leave. Tuolla ei näy questia. Täälläkään ei näy. Ehkä mun ei kannattaisi kustomoida noita, että mä voin myyä nuo gearit sitten. Ainoa vaan, että semmonen joku ase, mistä et saa edes paljon rahaa, niin semmonen kannattaa kustomoida. Ei mä mennä näitä armoreita nyt, että... Ei täällä ole kenelläkään questeja, turha reissu. Sinun vika. Näin on. Aina muita syyttelemään. Muuhun ei pysty. Hittu, vähän väsyy. No niin, Ruurikki. Näytäpäs meille, missä sulla on perskarvat. Piirrä ne kartalle. Hetkinen, eikö täällä suunnassa ollut joku, joka antoi kans questia? Vai eikö hetkinen, se taisi olla monkki. Monkki questia. Mä muistelen, että mä aloitin Warrior Monkkina silloin aikana. Mindsparkit täältä ensimmäisenä. Ai saatana. Joo. Ota leipä loppuun. Hyviä näpäriä. Long on taupia. Long short. Swordy, shirty, wordy. Wordy. Lol. Ja senkin saa käteen. Lol. Voin käyttää. Heltti ku on... ei paha. Ja kato, toinen on tässä armori. Mitä, eikö sulla mitään muuta ruurikki ollu? Voi vittu, mikä ajaa niin, askaas. No niin, sit Asford Appel vaan. Häh, mitä siellä mukaan? No, en mä... Kuvittelisin, että siellä on semmonen tehtävä kuten Power of Blood. Ei mulla on ainakaan mitään semmoista. Green Hills Country. Sulla on se Little Tomsi ainakin sulla on. Käydäänkö se tekemään? No mennään tekemään se. Mihin se?
Meni. Mä teleporttaan sut kohta tänne Green Hills Countryin. Mä en oo lähi sinne tuota... Joo. Vestiä kohti. Tai no, Ruurikki on level 10, me haltais pärjätty vaan, että antaa Ruurikin tehdä mitä tekee. Niin onko sulla täällä joku tuota questi? Ei. Okei. Okay. Ja siis, niinku joo, siis tämä mikä sä sanoit, mutta ei tässä niinku nyt ollut kelläkään antaa. Ei vaan siis minä se... Sulla on sä, kaksi questiä nyt. Little Tom's Big Cloak. Onko sulla muita questeja? On. Onko netkin täällä? Power of Blood, ei. Okei. Come here, you sexy. Mä yrittää neltahkeä niitä. Hei, nää pystyt ehkä tuosta Rideria ja... Täällä on niinku tuo Moss Spider ja Strider, ne on molemmat lemmikkejä. Ainakin joo. Pitäis pystyy. Jos sulla on se joku charmingin juttu, että nää... Mä otin sen pois käytöstä. Okei. Okay. Ei sitten lemmikkiä sulla. Siihen levähti. Tuppa longspieri tänne, Isukilla on vähän asiaa. Sulleppa tos Frosti. Niin sullakin on nyt kaksi niitä kaulakoruja. Joo. Neps. Elikkä molemmat tarvittais yhden. Mä tykkään tosta, kun eka laittaa Ignite Arrovi ja sen jälkeen Dual Shotti tulee 4 damage niinku pistettä erikseen. Aaaa, oh, banana. Onko se joku bleed-efekti? Burning. Oh, nice. Siihen päälle, kun mä pistän vielä tuota... Bleeding ja sitten gashin, niin ne tuota, ottaa vielä enemmän tuota... Ja sitten mulla on erikseen vielä healinginä, niin... Vampiric Touch, mikä antaa healtia. Oh my... Stealing. Kato. Strideri. Joo, sitähän mä sulle aikaisemmin sanoin, että... Joo. Mutta ei kelvannu. Ruma lintu. Okei, kohta ollaan perille. Joo, jossain tässä. Pääseks täällä? Täällä on sisäänkäynti. Huli. Vai ei.
siinä oli Smosh Spider, jos semmonen sua kiihottais. Heti kattoo. Jaa, tällä on jotain heti heittää tässä. Mikä täällä on? Gain of Shelter vai? Mulla oli tuossa Warrior, joka antoi questejä. The True King. Joo. Ja Mersanttikin on tässä. Oi vittu, inventori tän. Miksei täällä voi olla mitään semmoista, joka tuota, helpottaisi tätä inventoritilannetta. Niin. Laukkua esimerkiksi myydä. Mm. Starter bagi tai joku tämmönen. Hope Battle Axe of Fortitude. Ei olis kyllä pahaa, mutta se nyt menee rahoiksi. Oho, mulla on Crown Necklaceja. No niin, asiaa. Vineyard problem. I'm on my way. Nää antaa mulle access-killejä. Jeps, mä taidan olla valmis. Valmista. Odota, mä myykän ton. Ai ai. Onks sulla se Resurrection? Signetti, oh. Niin. Joo, mulla on sama. Aina mukana. Katotaanpas. True King. Voi jumatsuka, onko sulla semmonen kuin True King? On kyllä. Okei, se on jossain helvetin perseessä toisella puolella koko kenttää. Oo, oh, kato Fort Runikis. Pitäisikö näin Askalon situn kautta tuolta? Meillä on nää kaksi questia täällä vieressä. Kaksi questia? Mulla on yksi vaan. No, minun toinen questi on siinä vieressä. Ai ai. Harmi, ettei oo tradereita täällä. Aha. Oho. Eikö mitään tullut vai? Ja, siis se oli minun yksi questi. Mun piti interruptata sen joku skilli, mutta ei onneksi tarvinnut. Hei, odota, mä pistän Firestormia niitten päälle. Ne on sopivassa nipussa. Oho. Semmosta. Teleportataan takaisin. Et jaksa kävellä näin läheltä. Ashfordi vai? Ei, paranneista. Joo, tonne, joo. Joo. Näin ikkäästi.
minun salvekekitti. Uutta vaan. Jeps. Mulla näyttää, että olis katakompseihin jotain. Ai niin, Poblessi. Teleportaa sinne. Ei mitään, Poblessi, ei kun mitä mä Ashfordia meinasin, dur. Ashfordi. Joo, no niin mä oon täällä. Katachomps. Missä tää on? Täh? You tell me. Paina sitä questia. Enter Katacombs and destroy the blood fanatics. Okay. Destroy three more. Veri fanaatikkoja. Onko sen tarkempaa, että missä suunnassa ne on? Ne on merkattu. No, itse asiassa aika häilyvästi, kun ei näy tässä mapis. Mikä me lähdetään? Mut nuoli on kyllä. Hetkinen, oliko tää? Hei, täällä on Collector, odotapa. Mä käyn katsoa, että mitä se alue. Varmaan näitä skeleton limppejä. Warhammeri, ei kiitos. Goodbye. Nyt se näyttäis niinku, että olisiko se sit tonne oikeelle ja... One way to find out. Pistää rahoiksi näillä klimpeillä. Hei, täällä olisi jotain, olisiko ne täällä? Joo. Täällä on ainakin jotain karkyylejä. Tulee aika montakin. Käydään tappumassa ne kaikki. Level 1. Tässä on nyt vaan semmonen issue, tota... Yes. Semmonen issue, että me ollaan väärässä suunnassa. Mut se on kyllä typerä, ettei se näyttä sä... Mistä mä tiedän, että me ollaan väärässä suunnassa? Onko nuoli näyttää niinku... Vähän niinku sinne suuntaan, mihin sä menet. Mä vaan juoksin näitä karkyylien läpi. Nää ei edes oo kiinnostuneita minusta. Ja eiku vittu, tuolta ois päässy vai? Jaa, voi perse. Saas nähä mihin tämä tie johtaa. Tää saattaa nimittäin olla umpikujaa. Mä en oo varmaan koskaan edes käynytkään täällä.
Vaikuttaa ihan täys umpikujalta. Ah, Blood Fanatic. Oli. Oi oi. Lasketaankohan tätä, jos mä tapaan sen? Mä odotan, katsotaan, että sä tuut tuohon lähemmäksi. Koska tällä hetkellä nää on silleen tuota... No niin, nyt. Joo, kaksi vielä. Kyllä se otti. Mitä tää varppaa? No hito mopi, kun on edes vielä. Mä moro vaan Marse. Tervetuloa striimiin. Kohta puolella just lopettamassa. Täällä on toinen Blood Fanatic. Mitä sä ruppee puuhastelemaan? Lähden kouluun. Niin. Mäkin aloitin koulu. Tai aloitan. Nice. Raksakoulun. Mä en pysty edes vaihtaa mun asseita, kun inventaari on täynnä. Koska on kilpi ja tuota miekko. Tää nyt näyttää, että yksi lisää ja siinä on kaksi. Luotan ton ja otan tämä ja identify me. Heps. Niin nyt on tehty. Completed. Joo. Valmista. Teleportti ja behi ja... niin poispäin. Mitäs tää näyttää, että Green Hills Countrylla pitäis on? Täh? Joo. No, fuck, käy siellä estoteessa sitten. Se on varmaan lähempänä. Mä käyn kattoo Askelonin läpi, että oisko siellä questeja meille. Sillä välin, kun nää käyt sitä complete-tapmassa. Jop. No mä miettisin siis sitä, että tossa on se vammainen tehtävä, mikä on tuo pirun kauka. No joo, mutta ei sitä tiedä, jos täältä Askalonista löytää. Mä joudun melkein juoksemaan puoli matkaa Askalonin suunta. Kato, mikä, on, mikä teleportti lähimpänä vai onko se just kahden välillä? Kahden välillä just. Asia. Mikäs siinä? Mutta tehdään ensi kerralla se. Hei! Muuten siitä tulikin mieleen se vitun pankki. Bank! Is there bank? No mut onko Askalonis niin vois olla? Mikä? Pankki. No tällä mä just oon miettimässä. Täällä on kiltarekisteri. Mutta ei niinku oo pankkia missään. Mulla on Guild Wars 2 pankki ihan täys. Ammulta ykkösessäkin. Vaan hei, pääsinköhän mä Guild Hallissa käymään? Kyllä kai. Teleportti. Vai tarvikö siihen joku vitu skilli, että Guild Halliin pääsi menemään? Ei kai. Ei täällä ainakaan näy, että tuota, ei oo skillejä eikä sen kummempaa, mutta... Ei tässä kiltajutussa ole ainakaan nappia, että pääsis kiltahalliin. Siis pitäis olla Guildin sivulla. Siinä. No, ei täällä oo tuota guests, guild hall guest privileges vaan ainut, mutta ei täällä oo niinku nappia, että pääsis sinne.
Mäpä käyn katson toiselta hahmolta, että onko se vaan, että näillä aloituspaskoilla ei pääse käymään siellä. Character select. Mulle ei nopsaa. Joo, Askalonissa ei oo muuten questeja ollenkaan. Joo. Visit Guild Hall. Joo, semmonen mun mielestä. Mutta siinä ei oo mitään. What the fuck? Ilmeisesti meillä ei oo Guild Hallia. Ei, Visit Guild Hall. Se on tuolla Alliancessa. Okei. Okay. Vaan sitä ei sillä haamulla näkynyt. Varmaan ettei sieltä saa mitään Übergieriä tai vastaavaa. Joo, voi täällä on vaan Leave Alliance. Nopa jännä. Mut jes. Mä suljen peli